Pieneläinklinikka Tavastvet Oy sijaitsee lähellä Hämeenlinnan keskustaa. Toimialana ovat eläinlääkintäpalvelut. Painopiste on pieneläinlääkinnässä, etenkin koirien ja kissojen sairauksien ennaltaehkäisyssä ja hoidossa. Erityisosaamista olemme kehittäneet hammashoidon, sydänsairauksien, ihosairauksien ja kirurgian osalta. Palveluihimme kuuluvat lisäksi muun muassa sisätautien tutkimukset ja hoidot, ultraäänitutkimukset ja röntgenkuvaukset. Olemme panostaneet erityisesti omiin laboratoriopalveluihin ja hyvään asiakaspalveluun. www.tavastvet.fi. Tervetuloa!